Moi! Mä pelaan tämmöstä Asulin kosintaa. Tässä näkyy nää jutut. Painanko kyllä? Kyllä. Me pelataan tämmöstä Asulin kosintaa 10 minuuttia. Ja älkää ihmetelkö, jos mä en jossain vaiheessa puhu. Koska mun saattaa vuotaa versta nenästä. Ai, ihanaa. Lopultakin erämaassa on niin hiljaista ja rauhallista. Olen unelmoinut tästä koko kesän. Tule, anna kun se esittelee leiripaikan. Toivottavasti näen tulikärpäsiä. Jee! Tiedän loistavan paikan myös sille. Seuraa minua. Täydellinen paikka. Etsi täydellinen leiripaikka metsästä. Tää on ihanaa. Joo, tiedän tästä. Ihanaa. Tää on oikeesti ihana. On todella kiva viettää laatuaikaa yhdessä. Niin on Muumipeikko. Vain me ja joukko visersäviä lintuja. Tiedätkö miten mä soitan tässä pelissä? Mä voin kerää muistaa. Vaan nyt inspiration. Tulikärpäset elävät täällä. En näe yhtään. Ne tulevat esiin vasta pimeän tullen. Palaamme myöhemmin. Miltähän ne oikein näyttävät? Niin, miltäköhän ne näyttävät? En mä tiedä mitä tästä olemme melkein perillä. Koska pakkoa ja väsin muutakin on pelannut tätä. Täällä. Ihuu! Odotan innolla teltassa nukkumista. Mä en pysty liikkuu. Oh no. Enkä löysimme täydellisen paikan. Mä en oikeesti voi liikkua tyypit. Hei. Nyt. Tuo ei kuulosta linnuilta. Emme taida olla enää yksin. Tää on hiukan rankkaa, kun ollaan muiden kanssa ja miten mä soitan? Piste. Mun Pekka. Piste. Hei poikani. Hei nuuska muikkunen. Muumilaakson sankarit kunnioittavat lopultakin meitä läsnäollaan. Kyllähän siinäkin kestikin. Mitä te teette täällä? Kuulimme telttailu suunnitelmistanne ja ajattelimme, että olisi kiva liittyä seuraan. Enempi parempi. Nuuska
piste. Eikö minua ole kiva nähdä? Siis meitä. Kyllä, tietenkin on kiva nähdä teitä kaikkia. Kaipa. Kiitos vain. Mekin halusin lähteä telttailemaan. Joo, mutta mitä? Ei mitään. Minä vain. Taidamme tarvita nyt lisää ruokaa ja pihtopuita. Eikö niin? Lisään omia sanoja sitten vähän näihin, jos ne sopii. Halukaa pahasti, kun... Joo. Mä en enää lue näitä. Mun aika loppuu. Ei. Hei. Joo, ei me lueta enää anteeksi. Koska mun aika loppuu. Ui, me ei nähdä mitään. Mä en tiedä. Mä menen tänne päin. Jos täällä olisi jotain. Täällä. Tää on eiks niin super. Joo ja... Mä en tiedä miten minä tähän sen jo minne. Mennään nyt vain. Taas. Takaisin. Taas. Menen ihmisten muumien nipsujen ja luo. Sori. Mun kuvaaminen loppuu kohta. Anteeksi, mä en pääse minne täältä. Anteeksi? Ei. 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 Iska, saisinko apua? Saisinko? Koska kato. Kun mä en tiedä miten tää rummuttaa. Kiitos. Tälleen. Sorry. Ei tullut. Ai tää. Mikä tämä on? Nappiko?
Anteeksi, mun kuvaaminen loppuu. Heippa! Tää oli tämmönen video. Me pelataan taas seuraavalla videolla. Heippa! Mä menen telttaan siksi aikaa. Moikka!